Niin Saku Mäenalainen, niin itselläsi tällä kaudella uusi henkilökohtainen pisteennätys runkosarjassa ja sellainen todellinen läpimurtokausi. Mitä itse näet syyksi tuon menestyskauden taustalla? No, hyvä luotto on tullut valmennukselle, että päässyt pelaamaan ylivoimaa paljon ja alivoimaa ja tietenkin hyvät kenttäkaverit niin sitä kautta. Jos tähän finaalisarjaan mennään, niin tänään Hakametsässä pienempi kaukalo kuin Raksilassa. Se tuntui sopivan teille tuossa IFK-sarjassa. Miten näet, että tänään peli muuttuu? Tuleeko Kärpät kovasti päälle? No tietenkin tullaan aina kun on paikka, että kovasti tullaan ja tota noin. Sitten kun ei päästä, niin pelataan vähän viisaammin. Kyllä pieni kaukalo sopii meille hyvin. Kaikesta on huokunut sellainen, että Kärpissä erittäin hyvä joukkuehenki päällä ollut tämän kauden läpi. Kerro vähän siitä, että miten yhtenäinen porukka teillä on kasassa. No tosi yhtenäinen on, että paljon ollaan reissussa, niin sitä kautta tulee tosi hyvä fiilis. Pääsee näiden ajien kanssa reissaamaan, niin on hyvä joukkuehenki. Tässä pudotuspelikevään aikana sinut on siirretty tuolta laitahyökkääjän tontilta keskushyökkääjäksi. Miten se on istunut itsellesi? No yllättävän hyvin on mennyt. En ole hirveästi kyllä sentteriä ennen pelannut, mutta hyvät kenttäkaverit siinäkin auttavat.